Valoranta ensimmäinen nousemaan ykköseksi, eli Koivula voittoinen tällä hetkellä tuo kärki. Rami Valoranta, Jarmo Halman, Kai Kannonlahti liikkeellä. Tästä lähdöstä pois jäi numerosta 45 Ristian Rintaluoma. Jukkaan Tykkelmä. Rami Valoranta, Kai Kannonlahti. Se kuitenkin itsensä selvittää ensimmäisenä. Voittoinen nousee kolmanneksi. Syttyvät lähtövalot ja kun ne sammuvat, niin sitten mennään. Näin ollaan liikkeellä. Niklas Eesteer ottaa hyvän lähdön siihen Jari Kokon rinnalle ja itse asiassa painaa kyllä mestarismiehen ohi. Ja nyt se on kyllä niin tiukkaa. Jari Kokko toisena. Sieltä yrittää sitä kautta, mutta ei onnistu. Niklas Eesteer johtaa, Jari Kokko toisena. Sillanpää, Peltokangas taistelevat kolmospaikasta. Ja ei toista vilppilästöä, joten nyt mennään. Pasi Korhonen ryhmän kärkeen, Harri Uitto painaa siinä aivan ylästä toisena. Ja nyt sitten Passila, Ruuska, Kärkinen tuo järjestys. Yrittää kuitata, mutta kuittaa siinä itsensä tuonne penkalle. Ja kuittaa Jari Kokko ja Niklas Eesteer. Finaalin uusinta lähtö. Ja nyt ei valot vilku, nyt mennään. Harri Arola ottaa hienon lähdön ja ryhmän kärjessä tuonne ensimmäiseen mutkaan painaa. Sitten on tiukempaa Jani Järvenpää, siinä taitaa toisena olla Ari Merikellä, niin haastaa myös kovasti. Ykkönen ja kolmanneksi. Takaisin tuohon. Eipä kuittaakaan, nimittäin Bergiomäki ottaa sitä kautta sittenkin tuon kolmospaikan, eli tiukkaan taistoon. Pitääkin tuon kolmospaikan. Nyt näyttää siltä, että Bergiomäki ottaa sittenkin A-finaalin paikan ja ottaa sen. Harri Arola. Tiukka taisto, kumpi siinä viivan ylittää? Kyllä se on Ari Bergiomäki, joka ensin viivan ylittää. Ja vain. Nyt siis ratkotaan SM-pisteitä oikein tosissaan. Jarno Kukkola, Janne Taskila, ja nyt lähtee pahasti sitten. Mikko, tuu nyt tuo auto odottaa. Auto odottaa. Heti nyt. Tuu. Näin tämän päivän huikeimmat piruetit nähtiin kyllä siinä tähän mennessä.
Kukkola, Lassila, Kukkola, Taskila, Vainikka, Ruuska. Ja Janne Sinkkonen on se mies, joka jää tuonne lähtölaatalle. Muut lähtevät liikkeelle. Mika Vaarama ottaa ykköspaikan. Markku Koirikivellä vähän tuossa ohjausvaikeuksia. Ja Liinan Pohjan ohjausvaikeuksia ohella muuten. Huikeeta haastaa. Mika Vaaramaa, vielä yksi kierros jäljellä. Ja nyt lähtee sitten Markku Koirikiveltä, ei sentään ihan käsistä, mutta melkein. Jonttu Rajala jatkuu. Sieltä viimeinen mutta Ari Perkiömäki. Andromäettä, Janne Kanerva ottavat huikeat lähdöt siitä Andromäettä. Joulille Janne Kanerva painaa toisena tuonne ensimmäiseen mutsaan. Janne Kanervaa ei kuitenkaan pysty nousemaan tuon kakkospaikalle. Andromäettä menee toisena. Tiukin taisto tällä hetkellä tuosta kolmospaikasta, jossa on Martti Kaiku, Simon ja Riikka.